Nyt mulla on chaseriin saapunut ne kaikki laatikon osat ja short shifteri tuli kans eilen ja kurkataan ne tosta läpi. Tänä illalla meen sit Jere kanssa autoja laittelee, eli pääsee laittamaan sitä ja toivon mukaan saadaan jopa aski paikalle ja kaikki öljyt vaihdettuu ja sen semmoista. Et ensi viikolla pääsis mahdollisesti ajelee. Mut joo, vanha öljypohja, kun siellä oli vähän solmussa, eli kun se Japanin päästä tuli, niin siellä oli jo lommoja, niin uusi öljypohja ja siihen tiivistemassa, korkkis öljy suodatin, motulin jarrunestettä sinne laitetaan, Redlinein peräöljyt ja laatikkoöljyt sinne isketään. Eli nämä on kaikki orkkisosat, mitkä mä tilasin. Ja täällä on sitten työsylinteri, haarukka, pultit, kaikki levyt, mitkä on. Ja tässä on tää short shifteri. Eli katsotaan sitten, kun asennellaan tänään, että miten toi toimii. Ja sitten totta kai moottoriöljyt vaihtaa samalla. Mutta nämä kaikki olisi tänään ajatus asentaa. Ja kytkipaketti mulla olikin tuolla auton luona jo. Eli tuolla Jeren tallilla asennellaan sitten illalla. Eipä oikeastaan muuta, kun palataan sitten iltasilla. No niin, nyt tosiaan tultiin tänne Jere tallille ja ruvetaan laittaa autoa. Jere ehkä vääntää tuossa Supraa samalla ja Chaseri on paljon osia vaihettavana. Katsotaan saadaanko tänään sitten auto käyntiin ja testattuu. Noin, siellä olisi nyt niinku ihan uusi öljypohja, Toyotan alkuperäinen. Zoomataas tohon. Noin, siellä on osa numero semmoselle, joka tarvii semmosen, mut joo. Suodattimen voisi vaihtaa kans nyt samalla. Ja se on tuolla välissä. Noin, ja tää on ihan Motonetista hommattu. Siellä olisi nyt uusi suodatin paikallaan ja se olisi aika lailla sitten seuraavaksi. Short shifterin vaihtasit tohon laatikkoon. Short shifteri laitettu paikolleen ja ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen ja pakki. Saa nähdä miltä tuntuu sitten kun on kiinni aski ja itse ajossa auto. Joo, eli tässä olisi ihan orkkis kampiakseli Stefa täällä laatikon puolella. Ja tosta vanha pois. Mulla on ruuvi siihen laitettu ja nyt käytännössä siitä tuo irti ja sit uusi paikalle. Ja sit toi silmälaakeri vaihdetaan kans tosta. Noniin. Siitä lähti silmälaakeri ja tosiaan perinteinen paperikikka. Märkää vessapaperi tonne rutistettu ja hakattu, niin se työntää sillä paineella ton silmälaakeri ulos. Ja sit otetaan vaan noi paperit täältä kolosta pois. Ja uusi vaan sitten tilalle. No niin, eli siinä nyt tosiaan silmälaakeri on pois ja paperit on putsattu veke tuolta ja uusi sinne naputella paikolleen. Joo, eli siinä on uusi silmälaakeri paikollaan ja sit seuraavaksi aika lailla toi uusi vauhtipyörä tosta laittaa ja se on tossa. Eli siitä vauhtipyörä pois paketista ja siinä olisi nyt vauhtipyörä paikallaan ja tosiaan sitten pultit paikalleen seuraavaksi ja näihin tulee laitettu ruuvilukitetta ja kaikki sitten kiinni tonne ja ei muuta kuin. Siinä olisi tosiaan nyt vauhtipyörä kiinni. Tästä vedetään vielä brake cleanerillä puhtaaksi toi pinta ja sitten olisi kytkinasetelman vuoro. Tossa kun tilasi Japanista niitä osia ja tosiaan siihen painelaakeriasetelmaan kun tulee semmonen lukkorengas, niin sitä mä en ollut muistanut tilata, että en huomannut, että se oli eri osiossa. En huomannut katsoa tarvikeliikkeestä, jos löytyisi lukkorengas, eli mikä olisi sopiva, niin saataisiin se nippu. En tiedä, pystyykö huomenna vai milloin, meneekö ensi viikon puolelle sitten asennus. Eli tuolta vanha haarukan, mikä tappipilke onkaan, mutta siis toi pois tuolta ja tuossa uudet osat. Ne tulee sitten paikalleen. Ja tosiaan kun on vetävä kytkin, niin asetelma ja kaikki niin kun kasataan tonne koneen puolelle valmiiksi. Eli noin painelaakerimötikkä kanssa on kiinni siinä asetelmassa. Ja sit kun laatikko on laitettu paikalleen,
niin tää haarukka laitetaan täältä tarkastusreijästä sinne paikolleen. Ja sit käytännössä täältä kun painuu, niin se vetää sen asetelman, niin tota, tää asennetaan sitten ihan viimeiseksi. Mut tänään ei oikeastaan tän laatikon osalta nyt enempää pysty tekemään, kun mulla ei ole sitä lukkorengasta, niin me ei saada sitä paikalle. Ja katsotaan jos tuossa loppuviikosta, me ollaan nyt lomalla perjantai, lauantai, sunnuntai, mennään perheen kanssa sinne kylpylähotelliin. Ja katsotaan jos sunnuntai illalla Jere jaksaa ja päästään tekemään, niin voisi saada mahdollisesti ton laatikon sitten kiinni. Jos se lukkorengas löytyy. No niin, mitä Jere on saanut tänään aikaiseksi? Ja pari liitintä ja apulaitehihnat, sähköflektilianturit, oikeastaan nesteet voisi työntää sinne nyt sisään. Pikkuhiljaa se tuossa edistyy ja toivon mukaan kesällä Jere ottaa savut tästä. Ja hyvät näyttää, hyvin on edistynyt. Kävin aamun Hyvinkään Etrat kysymässä tähän lukkorengasta. Ei löytynyt. Sanoin, että Riihimäellä olisi 300 kappaletta. Ajoin Riihimäellä, ei ollut sielläkään. Jere kävi sitten tuolla DKH:lta katsomassa, niin sieltä löytyi. Ja saa todennäköisesti sitten vielä tällä viikon laatikon paikalleen. Laitetaan lukkorengas kiinni, kun Jere tuosta tulee töihin. Joo, eli nyt siinä on lukkorengas paikallaan ja 42 millinä 1/7. Tää tulee sit siihen kytkipakettiin kiinni ja siihen tulee oma lukkorengas tohon kohtaan. Eli tohon on nyt toi painelaakeri kiinnitetty ja toiselta puolelta tossa noin ja tuolla sit nää aluslevyt ja toi lukkorengas paikallaan. Ja tää ja itse kytkinlevy kiinnitetään sitten tonne koneen puolelle vauhtipyörään. Joo, ei tossa eilen tullut oikeastaan otettu yhtään enempää videoa. Meni vähän motivaatio, kun en saanut sitä asetelmaa paikalle, kun puuttu 6 pulttia. Tuntuu, että koko ajan jotain puuttuu, ei pääse niinku yhtään eteenpäin. Toivottavasti tänään nyt löytää sitten uudet pultit sinne, millä saisi sen asetelman kiinni siihen vauhtipyörään. Ajoin sitten vielä tänne Vantaalle, että olisiko ollut siinä vanhassa asetelmassa, mutta ne oli liian lyhyitä ja väärällä kierrän nousulla. Ei siitäkään ollut hyötyä, tuli turha ajeltu tänne ja vaihoin sitten peräöljyt sinne ja koneeseen laitoin öljyt. Mutta katsotaan huomenna, että saadaanko me aski paikalle ja miten sen osalta, ei siitä nyt sen enempää. No niin, nyt on tiistai. Päivä duunin jälkeen tuli tänne Jere tallille. Jere kans tossa vääntää rahoitussopparia siinä samalla ja Benkku leikkii tuolla muiden, eli Jeren lapsien kanssa. Ja mä sain pultit haettu tänään ja nää on lujuusluokitukselta 12.9, eli nää kehtaa laittaa tonne. Nyt on ajatus laittaa se kytkinasetelma sinne paikolleen ja sitten laatikko iske kiinni. Nyt olisi siinä asetelma paikallaan, pultit on kiristetty. Sitten otetaan tästä tämä keskitystyökalu pois, eli se kytkinlevy on sinne keskitetty. Ja tosiaan sitten laatikossa oleva tappi tulee tosta ja keskittää tuon painelaakeri sitten. Pienen väännön jälkeen se laatikko on siinä paikallaan ja nyt on kaikki pultit laitettu paikalleen ja täältä kannakke kiinni ja tohon laitettu toi tukivarsi. Haarukka on nyt työnnetty tonne paikalleen ja siihen tulee sitten peitelevy vielä päälle. Ja se on taas uusi päivä ja mä oon nyt ollut hetken aikaa autokimpussa. Kardaanin laitan paikalleen, putkiston laitan paikalleen ja vaihteistoöljyt vaihdoin, työsylinterin vaihdoin ja kävin aika lailla läpi, että kaikki olisi niinku kiinni. Ja seuraavaksi lyödään auto käyntiin ja mä avaan tosta talliovea ja sitten mä tsekkaan täältä nosturialta, että kaikki on niinku ok. Sitten se olisi melkein hetkuskuri paikalleen ja jonkin sortin koeajoa. Ja sisustan puolet laitan kans kaikkea täällä nippuun. Ja tuolta noin vaihdenuppe on paikallaan ja lyö auto käynti. Kytkin tuntuu hyvältä. Tässä nyt näkee vähän tuon short shifterin, eli vaihdevälin lyhentimen liikkuvuuden. Siinä on ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen, pakki. Siis liikerata ei oikeastaan ole mitään. Joo, nyt olisi aika lailla kaikki nipussa ja puskuri on paikallaan, kilpi kiinnitetty ja käydään nyt kokeilemaan. Alustasuhteen on vielä aika korkealla, otetaan testiajo ja ennen kulmien säätöä sitten tiputetaan se sille korkeudelle, millä halutaan. Mutta me käydään nyt jälkeen testaa ja katsotaan miten lähtee tästä nosturilta nyt uudella kytkimellä. Ei kilise enää kytkin.
hyvä keli, sateinen keli nyt just kun päästään testaamaan, mut kytkin tuntuu tosi hyvältä, ei oo mitenkään äkäinen mun mielestä. Kuuslapainen sintteri on kyseessä, jousitettu, niin on kyllä ihan hyvä tuntunen. Nyt on chaserin koe jo tehty ja laitettiin helmat tossa paikalleen ja ajettiin se himaa. Mä tikutin just Jeren nyt kotiin ja ajelen itse Markilla kotiin päin. Ja mä ajattelin, että huomen mä menen sillä duuniin ja säädän sen alustan sopivalle korkeudelle ja hoidan sen sitten kulmien säätöön, niin sais auto perjantaiksi ajoa. Auton suhteen oli kyllä kaikki kondiksessa, ei ollut mitään ylimääräistä eikä ihmeempää. Tosi hyvä fiilis. Joo, eli uusi päivä. Chaserilla tulin työpaikalle ja alusta mä siitä säädin alaspäin ja nyt pitäisi viedä sitten tuonne kulmien säätöön. Kyllä se vaan mun mielestä syvältä näyttää ja tosi hyvä fiilis, että auto taas ajossa. Tosiaan kulmat säädetty autosta ja nyt tää on mulla ajossa. Me ollaan Benkukaa tänään illalla kaksin ja me kruisaillaan nyt, kun ei oo pitkästä aikaa, tai siis moneen viikkoon nyt päässyt tekemään, kun auto on ollut levällään. Ja eipä sen oikeestaan, lähdetään ajelemaan.